No niin, ja näin sai Partaveke kunnian käydä tuomassa tänne Oulun kaupungintalolle Juha Hänniselle Partaveke Pipoon. Juha halusi kannattaa Partavekeen toimintaa. Ääretön. Suuri kiitos Juha sinulle tästä. Kiitoksia Veke sinulle, ja sä teet valtavan hyvää työtä, niin aina sinun toimintaa kannattaa tukea ihan kaikkien muidenkin. No niin, se siitä. Kiitoksia Juha. Ja käydäänpä vähän Juha vielä sinun urheiluuraa lävitse, eli oot entinen nyrkkeilijä. Minkä ikäisenä Juha nyrkkeilyharrastuksen löysi? No mä aloitin silloin 16 kesäisenä ja oikeastaan, no näin se oli syksyllä täytyy 17, eli samoihin aikoihin sitten ottelin ekaa kertaa. Eli joidenkin mielestä aivan liian myöhään ja joidenkin mielestä sitten lopetin aivan liian aikaista, eli 24-vuotiaana lopetin, mutta niin, en tiedä sitten, että saattaa olla, että se oli parempi näin. Joo, eli 16-vuotiaana nyrkkeily, sulla on sitä ennen ollut tosi monipuolinen urheiluharrastelu, eikö näin ollut? Kyllä vaan, piirimestaruusmitalleita löytyy maastojuoksusta, moniottelusta, koulujen välisiä on voittanut 8 saalla, korkeushypyissä, satasellakin on tullut jonkunlaista mitalia ja kuulantyönnössä ja monenlaista on, ja myös piirimestaruusmitali löytyy ampumahiihdosta. Oho, eli B-poikana ja viestissä vielä ollaan ihan tarkkana. Niin justi, eli siellä on niin tosi monipuolista. Sitten miten Juha sitten otetaan nyt esille sitten se 84 olympialaiset ja se on semmoinen, mitä minä en ymmärrä, että sitä moni sulle vielä ilmeisesti naljailee tänä päivänäkin. Monihan sinne kestää lähteä kokeilemaan, että olympialaisiin harva suomalaisnyrkkeilijä pääsee. Minkälainen muisto tuo sulle itselle tänä päivänä on? No tänä päivänä se on jo semmoinen, että mä osaan itsekin sitä arvostaa, mutta kyllä sen ainakin 10 vuotta meni sen häpeän kanssa selvitä siitä sitten ja kuitenkin se siihenkin aikaan tilanne oli, että piti Euroopan listalla olla 8 joukossa, että sinne voi päästä, että ei sinne ihan aakkosjärjestyksessä menty. Ja jos nyt ajatellaan tällä hetkellä taaksepäin, niin noin parisenkymmentä vuotta on aikaa, kun suomalainen mies on ollut edellisen kertaa olympialaisessa nyrkkeilemässä, että ei sinne ihan arpomalla eikä aakkosjärjestyksessä pääse. Kyllä. Ja sä oot Juha nuihin aikoihin ollut siis aivan todella jäätävässä kunnossa, 83-84, oliko näin, 82-83. Vuosilta sulta löytyy tuommoiset juoksut kuin 80, oliko 50 mailia? 50 mailia ja 82-81 oli ne vuodet, 81-82 ja todellakin 50 mailia juoksin kilpaa ja olin yhden kaverin kanssa, käytiin aina, meillä oli joka lauantai tapana juosta 20 kilsaa ja hän joskus kysyi multa, että niin, lähtisikö avustaa häntä, ja mä sanoin, että no 50 mailia, no ei, kun mä lähden itse juokseen. Enkä ollut juurikaan, tietysti paljon ollut päkiällä ja kovasti treenannut ja näin, mutta niin, näin minä lähdin sinne, ja ensimmäisellä kerralla ei oikein hyvin mennyt, meni vatta täysin sekaisin, mutta toisella kertaa meni vähän paremmin, vaikka 6.40 oli aika, eli vähän alle 5 minuuttia kilometrin vauhtia ja maratonin väliaika oli 3:10. Ja sekin piti joskus tarkistaa ihan viime keväänä, niin ihan, eli tarkka aika on 3:10:56. Joo, se on kyllä aivan todella. Ja tuo 50 mailia, eli se on 80,5 kilometriä. Näinhän se on. Ja kyllä mua hävetti, että ei edes alle 3 tuntia pystynyt maratonia juoksemaan, mutta niin, näin siinä kävi. Joo. Miten Juha, hyväkuntoiselta näytät edelleen, eli tänä päivänä vielä kuntoa pidetään yllä? No kyllä vaan, kyllä mä yritän treenata lähes joka päivä, kun on vaan suinkin mahdollista, mutta tämä elämä on jotenkin aika hektistä tänään, että niin, tuolla te jää 3-5 kertaa viikossa. Joo, Oulun kaupunginvaltuuston puheenjohtajana. Millä silmin katselet tällä hetkellä oululaista junioriurheilua ja yleensäkin tätä oululaista urheilua, kun tiedän sen, että saat äärettömän kova penkkiurheilija itse? No varmaan joukkuelajeissa, eli puhutaan jääkiekosta, että jääkiekko taitaa lahjakkaimpia kavereita kerätä, mutta tietysti mä toivoisin, että me saataisiin tuonne nyrkkeilypaini ja muuhunkin kamppailupuolelle vielä ihmisiä, että itse tykkään katsella myös kamppailuurheilua ja kyllä mulla on semmoinen vakava tunne, että kyllä me vielä Oulun kaupunkinakin noustaan tässä kamppailuurheilusaralla vielä ihan ylös. Niin, toivotaan, ja kyllähän täällä potentiaalia totta kai tämän kokoisessa kaupungissa on, ja tänä päivänä tietenkin haaste varmaan on tuo, just niin kuin sanoit, että lahjakkaimmat vie jääkiekko ja joukkueiden lajit. Näin se on, mutta niin aina sieltä joku nousee, ja näin mä uskon, että kun olen viimeisin oululainen olympianyrkkeilijä, että ei enää seuraavaa 35 vuotta odoteta sitä. Kyllä, ja Oulussahan on niin myös tuo veteraaniurheilu äärettömän, niin kuin sanotaanko näin, että se on aika
hyvällä mallilla, että täällä on aktiivisia veteraaneja harrastelijoita, muun muassa muuan Toni Hannula kävi tuossa hetki sitten Georgiassa painimassa maailmanmestaruus pronssia. Onko Juha sinua koskaan kiinnostanut tuo veteraaniurheilu? No, nyrkkeily on lajina semmoinen, että sitä voi harrastaa, se on huippu-urheilu ja sitä voi harrastaa vain hetki, että siihen lajiin ei sovi kyllä tuo veteraaniurheilu, mutta voisi sitten jotakin muuta harrastella, mutta tietysti monenlaista vaivaa, että ei enää oikein pitkiä matkojakaan pysty juoksemaan, tietysti johtuu siitä myös, että painoa on vähän toisella sadalla, mutta liikunta on tällä hetkellä tosi tärkeää ja sitä pitäisi harrastaa vielä enemmän. Kyllä. Miten sitten kysytään vielä semmoinen, että niin koululiikuntaa. Tänä päivänä varmaan haasteet on junioreilla siinä, että yhä vähemmän ja vähemmän liikutaan tavallaan semmoista hyötyliikuntaa. Että sitten jos liikutaan, niin se on sitten tavallaan viiä jonnekin reeneihin vanhemmat kuskaan. Että olisiko mahdollista tuonne kouluihin, niin saadaan enemmän koululiikuntaa? Mitä mieltä on Juha Hänninen tästä? No sanotaan, että se pitäisi saada ja meidän pitäisi saada ne koulun tilat vahvasti käyttöön, että siellä voisi harrastaa. Ja mä näkisin, että tämmöinen kolmas sektori, eli puhutaan seuroista ja heidän kautta tuleva toiminta. Että heti kun koulu päättyisi, ei mentäisikään kotia, vaan vettäisi pikku treenit siihen alle ja joidenkin seurojen taholta treenit järjestettäisiin ja sitten mentäisiin vähän myöhemmin, kun tulee vanhemmakin kotia, niin mentäisiin sitten syömään ja tekemään läksyjä. Niin, esimerkiksi tuolla Haapaveellä, niin siellä on nyt otettu käyttöön tämmöinen, ihan vasta kuulin semmoisesta, että siellä tulee tämmöinen jääkiekkoharrastetoiminta 5-8 luokkalaisille, mikä ei ole kilpaurheiluun sidottu, eli siinä vaan niin kuin pyöritetään vapaaehtoisvoimi ilmeisesti, oliko se jopa palkattu joku tämmöinen toimija, niin olisiko Oulussa mahdollista tämmöiseen toimintaan enemmän, eli ei tarvitsisi aina olla se kilpaurheilu siinä mukana, vaan olisi enemmän sitä harrastelua. Sä oot mekin ihan oikeassa tässä asiassa, eli se huippu-urheilu ei ole se ykkösjuttu, vaan ykkösjuttu on se, että mahdollisimman moni ihminen harrastaisi liikuntaa omien tavoitteensa mukaan, ei välttämättä tarvitse kilpailla, vaan se kilpailu kuitenkin antaa sen elementin, että on pakko vähän lähteä treenaamaan, kun pitää jossakin vaiheessa tasoa mitata, mutta se, että jos malttaa liikkua ilman kilpailua, niin sekin on tosi hyvä asia. Kyllä. Kiitoksia. Tässähän voitaisiin Juha keskustella tämmöisestä aiheesta enemmänkin. Sä oot kyllä itse henkeä verreen urheilumiehiä. Miltä tällä hetkellä muuten kattelen kaikkia oululaisia palloilulajeja, mitä ladeja löytyykin, niin millä tasolla tällä hetkellä mennään? No, kyllähän mä edelleen uskon, että Kärpät on Suomen ykkösjoukkue myös ensi keväänä, ja myös olen erityisen tyytyväinen siihen, että Kärppänaiset on menestynyt niin hyvin, eli viime keväänä ei löytynyt mestaruuksia, mutta niin silloin edellinen keväällä niin molemmat mestaruudet tuli, eli naisten ja miesten tuli Ouluun, ja tietysti mä toivoisin tuon jalkapallon, että tämän kokoinen kaupunki, eli meillä on yli 200 000 asukasta, että täällä olisi veikkausliigatasoinen joukkue. Naisethan on pelannut liiga Suomen mestaruudestakin, mutta niin myös täällä miesten puolella niin päästäisiin veikkausliigaan. Ja tietysti pesäpallo on myös semmoinen laji, jota mä käyn kesällä katsomassa, ja toivoisin, että nyt tämä nykyinen lippu ja nykyisellä organisaatiolla niin saataisiin se ylös ja nousu. Niin, kyllähän sitä haikeana muistellaan niitä aikoja, kun keskuskentällä oli 7000 katsojaa lippua vastaan Sotkamo-pelejä katsomassa ja Kuusiluvon koulun katollakin osa porukkaa, että niitä aikoja helpolla monesti haikailee takaisin, että saatais pesäpallo taas semmoiseen nousuun täällä. Kyllä, ja meillähän Oulussa on maailman suurin pesäpallostadioni, että ne olosuhteet on olemassa kyllä, kun vaan löytyisi. Tahto olla, että kuitenkin, että jos käydään ympäri Suomea pelejä pelaamassa, niin se vaatii myös rahoitusta. Eli saataisiin ne rahoitusasiat kuntoon niin, että ne saataisiin ihan supersarjatasoista pesäpalloa tänne myös. Kyllä. No miten tähän loppuun vielä heitetäänpä tämmöinen, tuli äkkiseltään mieleen, että Oulu on pitkään aikaa puhuttu uutta jäähallia tai monitoimiareenaa, niin onko kaupunginvaltuuston puheenjohtajalla yhtä avata tämmöiseen asiaan mitään vai onko nämä ihan vielä salaisuuksia? Täytyy sanoa, että jotakin tiedä aiheesta ja jos jonkun toivomusponnen saisi heittää, niin kyllä mä mielellään näkisin, että se uusi areena olisi tuossa keskellä ja siinä, mihinkä nyt tehdään tilaa, eli tuohon asemaseudulle. Eli se on minun toivomukseni ja tiedän, että muitakin vaihtoehtoja tällä hetkellä käsitellään. Kiitoksia oikein paljon Juha Hänninen tästä haastattelusta ja hienoa nähdä sinut ja kiitän vielä edelleen sinua tästä tukemisesta, tuet partaväketoimintaa ja oikein paljon hyvää syksyn jatkoa. Kiitoksia ja muistakaa käydä treenaamassa. Moi!